Terve! Mä oon Johanna Kaunisvesi ja tässä on mun hakuvideo tähän koulutukseen. Mulla on pitkä työura ja työhistoria takana. Mä oon parikymmentä vuotta toiminut hyvinvointialalla yrittäjänä ja sitten tuossa 40-vuotiaana siinä aloin sitten miettimään, että mitä sitä isona tekiskään ja olen sitten 2020 valmistunut Centrialta tradenomiksi ja pääsin sitten siinä heti valmistumisen jälkeen töihin ja aloitin KP Edulla 2 hankkeessa. Toisessa hankkeessa oli pienyrittäjiä mukana, mikä oli tietysti itselle iso semmoinen etu, kun oli ollut yrittäjänä. Ja toisessa hankkeessa tuettiin KP Edun opiskelijoita löytämään sitten töitä valmistumisen jälkeen. Ja siinä, kun hankkeet oli päättymässä, niin siirryin sen jälkeen tuonne kuntakokeiluun työllisyysasioiden pariin, missä sitten jatkoin sitä vähän samantyyppistä työtä, että asiakkaina oli monenikäisiä työnhakijoita ja sitten heidän työllistymistä siinä edistettiin. Ja nyt ihan pari viikkoa sitten niin olen vaihtanut työpaikkaa, että olen nyt sitten nuorten ystävillä tämmöisessä valtakunnallisessa nuorisojärjestössä töissä ja teen hanketyötä sitten tuonne KP Edulle, että edelleen autan nuoria sitten työllistymään. Ja olen tässä nyt sitten semmoisena työnantajakoordinaattorin tehtävissä. No digitaalisuushan tietysti oli itsellekin yksi semmoinen niin kuin tärkeä asia, että kun mietti silloin niin kuin 40-vuotiaana sitä, että jos tulee vaikka joku terveydellinen este, että mihin mä sitten työllistyisin sen oman yrittäjyyden jälkeen, että kuitenkin kun olet ollut semmoisissa töissä, että ei hirveästi ole tarvinnut tietotekniikan kanssa olla niin kuin tekemisissä, että tärkein työvälineet ovat olleet oma käsi ja sitten lämmin sydän, niin se on niin kuin ollut se juttu, että päätin sitten lähteä liiketaloutta opiskelemaan, että säilyy tavallaan itselläkin se valmius sitten siihen, että pystyt hakeutumaan ja pääset semmoisiin töihin, jotka sua itseä niin kiinnostaa. No, hanketyössä tietysti monennäköistä lukua ja laskutoimitusta tehtiin ja pyörittiin niin kuin siinä digimaailmassakin ja ehkä enempi taas sitten taas niin kuin tuonne niin kuin somemarkkinoinnin puolelle ja muuta, mitä koulutuksia vaikka meidän hankkeessa oleville asiakkaille sitten järkättiin, mutta työllisyyspalvelut ja kuntakokeilu olikin sitten semmoinen, että siellä huomasi niin sitten, että dataa kerätään, mistä ei meille hirveästi ollut niin mainostettu ja sitten ehkä itselle niin huomasi siellä niin sen semmoisen tärkeyden, että millä sä johdat sitä työtä, millä sä johdat omaa työtä ja sitten, että kun asiakkaita tulee koko ajan niin lisää, mitkä on ne meidän semmoiset niin mittarit, onko meillä muuta mittareita olemassa kuin vaan se, että montako asiakasta sulla siinä sun omassa salkussa niin on. Ja sitten, että se on tavallaan vähän näkymätöntä työtä, kun sitten kun asiakas saa töitä, niin sehän vaan niin katoaa, mutta meille ei tavallaan niin konkretisoitunut se data, mitä siitä kerättiin. Ja se oli ehkä sitten semmoinen, että mikä alkoi itseäkin niin kiinnostaa, että täällä on monenlaista dataa, monenlaista tunnuslukua, mitä me saataisiin. Saataisiko me vaikka sitä kautta niin itselleen sitä semmoista työmotivaatiota ja semmoista tsemppiä ja miten me saataisiin niistä luvuista niin irti. Ja se sitten jäi vähän sen semmoisen niin lapsenkenkään asteelle sitten siinä vaiheessa, mutta itse sitten viime vuoden lopulla niin jotenkin niin ajattelin, että tämä on sitä tulevaisuutta, se tiedolla johtaminen ja muutenkin niin tekoälyn käyttö ja muu, ja meillä ei sitä ehkä sillä tavalla niin paljon tuotu esille, niin löysinkin sitten Oulun ammattikorkeasta tämmöisen koulutuksen data-analytiikasta ja se on nyt tuossa tammikuussa alkanut, että ollaan tässä muutama kuukausi niin päästy siihen sitten opiskelemaan ja todella mielenkiintoisia juttuja, mitä sieltä on niin noussut sitten esille, että olen iloinen opettajan
sanoista niin kuin siitä, että ei tarvitse tietää, me ollaan täällä oppimassa, että ihan mahtavia niin kuin juttuja, mitä sieltä on niin kuin sitten löytynyt. Että hirveän monenlaisia asioita siellä ollaan käyty läpi, että tietysti tosi monet niistä työkaluista, mitä ollaan kurkistettu ja sitä pintaa siitä päästy raapasemaan, ne liittyy vaikka verkkokauppaosaamiseen tai verkkosivujen niin kuin analysointiin, minkälaista sieltä on se liikenne siellä sivuilla ja miten sitä asiakaskokemusta voitaisiin parantaa ja muuta, mutta ollaan puhuttu bottien rakentamisesta ja nyt seuraavaksi perehdytään tällä viikolla sitten Google Analyticsin käyttöön, niin ihan hyviä juttuja. Että multa ei oikeastaan puutu muuta kuin se paikka, missä pääsisin niitä paremmin vielä sitten testaamaan, niin se olisi tosi kiva. No miten tämä uusi koulutus sitten digitalisaation johtaminen voisi hyödyttää mua sitten siinä työelämässä ja miten se voi antaa mua vielä eteenpäin, niin no ainakin nyt kun on tässä muutaman vuoden ollut muualla töissä, että ei ole itseänsä työllistänyt, niin on tavallaan kirkastunut se, että minkälaisia vahvuuksia ja mielenkiinnon kohteita mulla on ja minkälaisissa työtehtävissä mä itse viihtyisin, niin kyllä mun tavoitteena on sitten nyt tämän hanketyön jälkeen sitten työllistyä semmoisiin joko asiantuntijatehtäviin tai sitten palvelupäällikön tehtäviin tai semmoisen suuntaan, niin kyllähän se, että osaa lukea sitä kerättyä dataa, osaa johtaa sitten sitä työtä ja saada sieltä sitä semmoista hukkatyötä pois ja varsinkin sitä mututuntua, niin ne on semmoiset asiat, jotka mua ainakin kiinnostaa. No, mä oon tämmöinen ikuinen opiskelija ja on tosi paljon vuosien varrella oppinut. Ja niin tietenkin niitä opintoja on aina se, että näin aikuisiellä sä saat opiskella sitä, mikä sua lähtökohtaisesti jo kiinnostaa. Ja nyt kun tietysti tähän ikään on jo päässyt, niin lapset on isoja, niistä ei tarvitse enää huolehtia ja taas sitten, että osaa sillä tavalla ehkä myös itseänsä johtaa, että tietää, missä ne omat rajat menee ja pystyy ennakoimaan niitä asiaa, en kyllä näe siinä mitään ongelmaa, että uuden työn ohessa vielä ottaa siihen opintoja, että se näkyy minusta se yrittäjämäisyys ja se yrittäjämäinen ote ja se kiinnostus niihin uusiin asioihin, että siinä mielessä on tyytyväinen tästä ajatuksesta, että oppiminen on ikuista. No nyt kun tämä työpaikka sitten vaihtui tässä sillä tavalla aika lailla lennosta 1-2 yllättäen, niin en ole vielä kerennyt tämän uuden työnantajan kanssa keskustella näistä oppariaiheista, että mitä siellä olisi, mutta että Nuorten ystävät on sen verran iso organisaatio, että toimii 20 paikkakunnalla ja henkilöstöä on 100 ja siellä on omia kouluja ja siellä on monenlaista nuorille suunnattua toimintaa, niin varmasti hyvin voisin kuvitella, että sieltä varmaan sellainen oppariaihe löytyy, että itse mietin ensimmäisenä ehkä sitä, että heillä on tämmöisiä klubitaloja, tämmöisiä matalan kynnyksen työnhakupajoja nuorille. Ja Nuorten ystävät on tänä vuonna julkaissut siitä tämmöisen virtuaalisen version, niin mä voisin hyvin kuvitella, että tämmöisessä digipalvelussa olisi vielä sitä kehittämistyötä, ehkä asiakaskokemuksen parantamista tai sitten ihan vaan muuten vaan sitä datan lukemista, että miten ne on saanut sen sieltä vauhtiin. Niin se voisi olla ehkä yksi semmoinen opparin aihe. Ja sitten toinen taas, mitä mietin, niin ehkä se vaikuttavuuden tutkiminen ylipäätänsä nuorten ystävien toiminnassa, että heillä on virkeätä hanketoimintaa, niin sitten se vaikuttavuuden mittaaminen voisi olla hyvä. Ja sitten taas itse mietin tuossa OAMKin näissä opinnoissa, kun tehtiin kurssin päätöstehtävää, missä piti vähän näitä työllisyyspalveluja miettiä, niin tuli siinä vaan itselle mieleen se, että myös jonkunlainen tämmöinen digitaalinen työhönvalmentajan
tämmöinen palvelukin voisi olla ihan mielenkiintoista lähteä sitten kehittämään, että ainakin